Joo. On se vähän puhtaampi nyt, mitä se oli. Tuolla on pientä rantua vielä, mutta ei haittaa. Kyllä se jo pystyy pulikoimaan. On se vähän puhtaampi. Painepesu oli saatana pari tuntia hinkattu. Myrkkyä. Joo. Tuon lavan voi ehkä vielä vaihtaa tänne vähän tuoreempaa. Tällästä. Kello on 5. Perkele illalla, iltapäivällä. Saatana parit kaljat tässä vielä, jos ottais. Mitä Rampo sanoo? Otetaanko vielä iltavilakalla parit oluet? Sen syö nukuttaisi hyvin, kun viimeinen ei oikein kerin nukkumaankaan. Niin. Mitä? Rampuli. Rampuli. Rillikin on päällä ja näin. Nyt. Ja nyt rapsuttaa Rampo vähän. Tuolta nähdään rapsuttaa, niin. Rampuli on siinä. Ai ai. Ja kuka se täällä on? Kukas muu kuin Ruttu täällä lepää? Oi, Ruttu lepää siinä, niin. Tässä on tämä ryyppä. Nyt tää tuo oikein mulle kylmä kalja pakkasta, niin jäätyy. Huhhuh. Joo, rupeaa olla tää viikonloppu kohta pulkassa. Onks täällä monta kylmenemässä? Otetaan nuo helvetti, pistetään nyt vielä pari tilalle. Mitä tässä jaksaa juoda tänään, en tiedä. Ei montaa enää. Rupeaa laittaa Laslon viikonloppu pulkassa huomen kennon suuntaan. Pistetään nyt pari sinne kylmenemään. Näin. Ai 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 ai. Ai ai ai. Onko näissä kuvissa muuten ruohonleikkurin naisen suora? Vittu, kun se on mun mielestä niin kuin se olisi vettu taipu niin tehdastekoisesti. En tiedä. Vittu, taidaan muuten piruuttaa selatakin jotain. Sen voi muodata. Joo. Mutta näihin kuviin ja tunnelmiin. Mustaa.